voisin tässä nopeeta kerrota, mitä mä tein. Eli tämän ensimmäisen villamakeen jälkeen mä oon ollut kirja. Sitten mä oon ollut korpin siipi, hylly, tulivuori, pääkallo, pöydän kulma, sellainen ruostunut ränni ja kivijalka, ylöspäin nouseva mäki, kalteva taso, moskejan varjot, 2 kappaletta, olemattomuus, pullon kaula, kahva sekä korkki, kotiluitten lentorata, 2 palkkia, hämähäkin verkko, sellainen keitos, myrkkysuihke, tukalahko, sammakon tilanne. Ja sitten mä olin sinne ollut taas villamakia.